Kaikki on valmista. Selostaja on valmiina, tonttikauppiaat ovat valmiina, tontin etsijät ovat valmiina ja ennen kaikkea tontit ovat valmiina. Ensimmäisenä tullaan pyhtäälle ja saa nähdä kuinka käy, kuinka helposti löytyy tontti vai pelataanko koko porukka löyköyden kebab-kioskille. Mutta ei, siinähän on Huutjärven puistossa tontti jo aivan valmiina. Siinä on tontti, miksi et rakenna? Hellureija ei kun maalia seinälle. Ja seuraavaksi ollaankin jo täällä Kotkan Räskissä. Aikaahan on vaikka omakotitalon rakentamiseen 3 sekuntia aikaa. Siinähän rakentaa vaikka Rooman, 2 sekuntia riittää vaikka kuussa käymiseen. Kyllä tällaisella tontilla kelpaa iskeä kiekkoa rysään ja pökköä pesään. Kuinka on? Lyökö mörkö sisään? Lyökö mörkö Räskissä sisään? Ja taas on pakka sekaisin kuin Haminan kaupunki, vaan ei hätää, kyllähän Haminasta aina tontti löytyy tarvitsevalle. Ja kun otetaan vielä Virolahden ja Miehikkelän rauhalliset ja viihtyisät asuin- ja rantatontit mukaan, niin taivas varjele mitä sieltä tulee. Sieltähän tulee koteja. Täällä Haminan Pitäjänsaarella tonttikauppaa käy jo kuin niillä kuuluisilla entisajan markkinoilla. Ja voi herran pojat, millainen tontti sieltä löytyykään. Katsokaa millaisen pytingin kaveri laittaa. Katsokaa millaisen pytingin kaveri laittaa. Kun nyt vihdoin on päästy tonteille, niin mitäpä tässä muuta voi enää todeta kuin, että se on siinä.